Mä en oo siis julkaissut mun kanavalle mitään videoita sellaiseen yli puoleen vuoteen, joka on niin. Joten mä ajattelin nyt tehdä silleen, koska mulla ei ollut mitään ideoita, mitä videoita mä tekisin. Ja mä en oo jaksanut tehdä enää mitään videoita. En niinku mitään. Mä en oo päivittänyt melkein yhtään ja muutenkin. Mä oon tainnut piilottaa melkein kaikki mun videoita itse asiassa, koska mä pidin niitä kringenä. Joo. Mut mä ajattelin niinku tehdä sellaisen niinku revamp, eli silleen, että aloitanko puhtaalta pöydältä ja eri aiheilla, koska mä ajattelin tehdä niinku suomenkielistä sisältöä huvipuistoihin liittyvistä asioista. Tai vuoristosta, ihan sama. Kaikki siihen hupiin liittyvistä. Ja mä oon niinku nähnyt, että englanniksi löytyy tosi paljon sellaisia kanavia, mutta niinku Suomessa ei ole melkein yhtään muita kanavia niinku kuin Faavu. Tai ne kaikki muut kanavat on jo lopettanut. Silleen, että voisin alkaa tekee sellaisia videoita ja aloittaa kokonaan alusta. Ainakin mun mielestä it sounds good ja varmaan jos täällä videota tulee katsoa, kukaan ei varmaan tule katsoa, koska ketään ei kiinnosta, niin on varmaan hyvä idea, joo. Bye.